Olen todella iloinen, että käsite psykologinen turvallisuus on tullut johtamisen välineeksi sekä organisaatiotietoisuuden käsitteeksi. Jos mietimme ihmisenä olemista, esimerkiksi tunteiden ja toiminnan säätelyn kehittymistä, niin perusturvallisuus on kaiken lähtökohta. Näin ollen psykologinen turvallisuus liittyy oleellisesti kykymme toimia työyhteisössä ryhmän ja organisaation jäsenenä siten, että olemme tuottavia ja toimintakykyisiä työntekijöitä. Fyysisen turvallisuuden lisäksi tarvitsemme ehdottomasti tunteen, että voimme tehdä työtämme turvallisesti, toisiin ihmisiin luottaen ja erityisesti ilman pelkoa. Psykologinen turvallisuus tarkoittaa mielestäni tietoisuutta ja varmuutta siitä, että voin sanoa, ottaa asioita esille, kysyä, pyytää apua, ideoida, antaa palautetta, oppia virheistäni, tehdä yhteistyötä rauhassa ja vuorovaikutuksessa kaikkien organisaation jäsenten kanssa ilman pelkoa negatiivisista seuraamuksista, sellaisista kuin nöyryytys, leimatuksi tuleminen tai kosto. Työssäni työterveyspsykologina olen viime aikoina lähtenyt psykologisen turvallisuuden käsitteestä. Esimerkiksi silloin, kun työyhteisössä on ollut työtyytymättömyyttä tai vuorovaikutusongelmia esimiehen ja työntekijöiden välillä. Psykologista turvallisuutta tarvitsevat kaikki. Ja siitä on helppo puhua, koska jokainen tunnistaa sen tarpeen.